kommenteista jatketaan tätä keskustelua vielä sitten kahvitauolla ja sitten vielä myös päivän päätteeksi, mutta mennään ohjelmassa eteenpäin. Eli me ollaan kuultu nyt arkkitehtitoimistojen ihmisiä, museoihmisiä ja nyt me kuullaan kaupungin rakennusvalvonnan näkökulmaa. Eli Markku Sivonen Lahden kaupungilta tulee kertomaan hänen näkökulmastaan museorakennuksen peruskorjauksen. Joo, kiitos Lahden rakennusvalvonnan puolesta. Tuossa muutama pallo heitettiin rakennusvalvontaa kohden äsken pelimiehenä. Lyön sen kohta takaisin, se on nyt selvä. Ja mielellään kierteen kanssa, ettei olisi helpompaa. Mutta Anun luottaen, kun luin ohjelmassa, että Anu puhuu puoli tuntia asiasta, joka liippaa aika lailla rakennusvalvontaa, niin oli kiva huomata, että konsultti on edelleen samaa mieltä kuin oli niin kuin museon puku päällä puhumassa, että luottavaisin mielin olin ja hyvä esitys. Ja skippaan omasta esityksestäni sitten niitä asioita, jotka meni niin pahasti päällekkäin, mutta tutkikaa sitten esityksiä myöhemmin tarkemmin, jos jotain vaan niin hyppii tuolla kankaalla. Mutta samalla voitte niin tätä esitystä niin peilata tuohon Kalevan navettaan, joka varmaan niin rakentajia kohtaan, eli rakennusvalvontaan niin oli varmaan niin mielenkiintoinen tapaus. Ja varmaan niin hyvin voitte sitten, kun tuossa kalvot vilisee, niin miettiä vähän, että mitähän siellä on jouduttu pohtimaan. Että se on pikkasen niin haasteellisempi asia periaatteessa kuin, niin kuin valmiin museon peruskorjaus, joka voi olla periaatteessa vain korjausta niin minimissään. Mutta katsotaan, mitä tänne on tarttunut. Ja nyt oliko se lupa minä vuonna haettu tuohon se? Tänä vuonna. Okei, joo. Okay, joo. Että se on niinku haasteena just nimenomaan että niinku rakentamismääräyskokoelma uudistui vuosi ja 3 kuukautta sitten. Ja viimeisimmät osat tuli joulukuussa. Eli se on äärimmäisen niinku tuore tapaus. Se ei ole viranomaisillakaan haulussa. Se on tuoreilla konsulteilla haulussa. Mutta sitten tähän näihin referensseihin, mitä puhuttiin. Että jos referenssit on vanhoja, niin tässä tapauksessa nyt pitäisi olla myös uutta lukutaitoa, koska nyt kaikki oikeasti muuttuu. Et se, että jos on ollut kaverit poissa suunnittelukentältä 2 vuotta tässä, ja on ollut niin nyt joutuu päivittää kaiken. Ja siinä suhteessa varmaan toi Seinäjoen tapaus ei ole ollut helppo. Tai siitä on menty vanhoilla eväillä. Sekin on mahdollista, että ei. Koska taas sitten, jos on ollut suojelurakennus, niin siinä antaa paljon anteeksi. Mutta tosiaan nyt alkaa olla niiden jo niinku materiaalia niinku suunnittelijoiden käytössä. Anu kertoo, että Vahanen tekee lisää. Se on hyvä koska nyt ministeriöltä puuttuu tällainen niinku suunnittelijoiden koulutus, opastaminen, ohjaus. Siellä on väkeä niin vähän, he ei yksinkertaisesti ehdi ja näitä ohjeistuksia. Tehdään niinku ulkopuolella ministeriö. Nyt siitä on, niissä näkyy nyt selkeästi se niinku, nimi siinä, että kun jokaisen asetuksen tai ohjeen takana on eri nimi, niin niissä sitten ne poikkeaa toisestaan, niin rakenteeltaan aika paljon, ne sisältö on eri tavalla rakennettu. Ja toiset on selkeästi niin insinööritiede, että osa on sitten enemmän juristin laatimaa ja osa on sieltä väliltä. Mutta nyt kuitenkin niihin on kirjattu selkeästi, että mitä se asetus koskee. Ja miten se niin käsittelee niin korjaurakentamista ja mikä on puhdasti uudisrakentamisen osalta. Ja noi on ne kohdat, missä niin jokaisessa on sitten erikseen. Ennen ne oli vähän eri tavalla jaettu. Nyt ne on hyvin epämääräisesti. Ainakin niin energiatehokkuus on hyvin ja terveellisyys on hyvin. Sinne on laitettu vesi ja viemärit tuonne samaan terveellisyyteen alle. Että se nyt ei oikein niin välttämättä lähde sieltä etsimään niitä ilmastoinnin niin määräyksiä sieltä. Aha. Mutta ne on jaoteltu. Ja niin paloturvallisuuden kohdalta niitä on silloin, kun se muuttuu vaarallisemmaksi. Tai henkilöturvallisuus vaarantuu. Näissä kaikissa on oma pikku hieno sääntö. Tätä aikanaan rempattiin tänne savunpoistoa vähän lisättiin, kun tehtiin uusi remontti. Tämä on 2 kertaa peruskorjattu tämä. Museokäyttöön. Ja
Ysikatolle tuli jonkinlaista niitä luukkuja, savukostoluukkuja tai muuta. Ja nyt sitten niin museorakennuksessa niin oleellistahan siinä on se, että se on kokoontumistilaa. Et sinänsä onko se museo tai mitä se on, mutta niin rakennusvalvonnan kautta se on kokoontumistila. Ja sitä kautta peilataan sitten määräykset sen mukaisesti. Et se on arvorakennus, on suojeltu rakennus, se saattaa antaa pelimerkkejä. Pelkkänä museoina, niin se voi olla uuden rakennusta verrattain oleva vaikka 30-luvun navetta. Siinä suhteessa näin, se on tapauskohtaisesti kuitenkin, mutta pääsääntö se on kokoontumistila. Terveellisyys, okei, kosteustekninen toimivuus, vesi- ja viemärilaitteistot, niin niitä noudatetaan. Mutta sisäilmasto on oikeastaan laajennus vaan. Että jos tulee siihen peruskorjaukseen liittyy joku pikku laajennus, niin siltä osin sitten siihen noudattaa. Mutta tosiaan nämä on niin kaikki on käyttöturvallisuus. Tämä on niin se varmaan niin aina. Täällä on portaita, kaiteita, portaikkoja. Onko ne vaarallisia? Jos niin teollisuusrakennus tehdään, se on ollut teollisuusrakennus. Sen jälkeen tulee kokoontumistila, minne salitaan pienet lapset leikkimään. Tänä päivänä toiminnalliset museot. Nämä ovat aika villiä meininkiä. Minkä verran siellä voi olla näitä arkkitehtonisia elementtejä jättää? Minkä verran, mitä me keksitään, että se olisi käyttöturvallinen ja uskalletaan? Niin näissä sitten keskustellaan ja kuka sen riskin ottaa, niin se on sitten niin, harkinnan paikka. Ja niin kuin pääsääntönä, että ei saa heikentää. Mutta okei, mutta jos käyttötarkoitus muuttuu toiseksi, niin sitten pitääkin jo parantaa. Et riskit lisääntyy, niin silloin ei voida kaunottaa. Esteettömyydestä on puhuttu. Tuo hiihtomuseon pohjaa tuolla siellä. No sinne mennään vähän kellarista ja mistään sinne mennään osittain. Tässä taitaa olla kanssa aika hankala toi esteetön käynti, se tuli siinä ensimmäisen remontin kanssa. Tulee tuolta jostain takaovelta hissiin, mutta kun portaat oli aika juhlavat, niin varmaan kukaan ei siitä kuvitellutkaan tulevansa sisään. Mutta tänne päästään kanssa. Mutta tapauskohtaisesti, neuvotellen pohtien. Ja se, että just se, että onko kaikki tilat oltava, se on niin hyvä ja fiksu niin tuore ajatus sitä, mitä noudatetaan niin muussakin rakentamisessa. Tehdään selviytymiskerroksia, niin tehdään se päännäyttökerroksia, se muut on muutoin saavutettavissa. No, ääniolosuhteet. Näistä nyt ei oikeastaan ollut vanhoissa asetuksissa yhtään mitään muuta kuin ulkomelua ja sitten jotain jälkikajunta-aikaa jossain ja potilasvuoneiden eristämistä. Mutta että nyt periaatteessa rakennuksen ääniympäristö. Monestihan nämä on tai ei. Niin ulkoisen melun niin alttiina. Täällä ollaan aika luonnonkohdassa. Täällä ei tarvitse ulkoisesta melusta, kunhan se sisään. Mutta tämä on ollut se, että niin rakennussuunnittelun alussa heti pitäisi ne akustikot olla mukana siellä tiloissa museossa. Ne on aika lailla onnistutaan pilaamaan hyviä museoympäristöjä, jos sitä ääniympäristöä ei ole huomioitu. Sinne meloala päiväkotilauma tulee sinne. Se on aika lailla kokemus sitten. Mutta mut sitten yksi semmoinen perussääntö vanhoissa rakennuksissa, milloin se on valmistunut, mikä on silloin ollut se, ettei ylivaadita. Että sieltä löytyy niinku suunnittelijoille paljon niinku pelimerkkejä, minkä kanssa neuvotella nimenomaan rakennusvalvonnan kanssa. Et siinä suhteessa nämä on niinku joustavampia, nämä uudet asetukset. Tuossa käytiin syömässä Jorma kanssa, niin nähtiin Toni Virtanen. Ihan hauska. Eli sitten meillä on sotilasmusiikkimuseo, joka nyt on Apulantia museo. Sinne joku pikku kahvilalupa haettiin ja sillä hyvä. Tai sitten jotain sinne päin. Oli hyvät suunnitelmat tehdä tuonne bänditiloja tuonne Ullakolle ja kaikille. Kömyttiin siellä nostoon. Riittääkin kömmässä. Se muistutti sen. Se on ihan hauska paikka. Se on auki vaan vähän rajoitettu. Ja energiatehokkuus siitä oli mainitaan tosiaan, että se ei koske muuta kuin laajennuksen osalta, sitten jos tulee laajennuksia, niin sitten ja muutenkin se, että jos se oli taloudellisesti, teknisesti tai toiminnallisesti mahdollista ja järkevää, niin
se nyt on semmoinen taas asetus, joka taas niin kuin sulkee kaiken tahtoon. Ikkunat ei ikinä tarvii vaihtaa, ei ikinä ole kannattavaa. Niin pitäisi ajatella noissa asetuksissakin, mitä sinne on ikinä. Kosteustekninen toimivuus on tullut. Nyt sitten museokin, kun rempataan, niin nyt rempataan sisällä, niin ei tarvitse enää sitten huputtaa sitä hirveästi. Ja vanha remontti taas ollakin aika lailla jo suojattu. Mutta uusia henkilöitä, kosteudenhallintakoordinaatteja, kosteudenhallintasuunnitelma. Tullut hirveästi uusia elementtejä, jotka vielä hakee muotoa. Nyt alkaa olla, kun 1,5 vuotta harjoiteltu. Mutta edelleen saattaa olla, että ei välttämättä ole niin kaikissa kunnissa niin ihan herätty. Ja sitten mennään 5 vuotta pitäisi olla jo kokemusta, niin muistaisi suurin piirtein se, että on määritelty aika lailla tarkkaan niin suunnittelijoiden kelpoisuudesta. Sitten työnjohtajista on määritelty ja vielä. Joo. Niin se on selkeästi määritelty, mitkä on korjausrakentamisen edellytykset. Korjausrakentamiseen saa olla vähän kevyemmällä katerikorjalla, joka on. Ei välttämättä ole helpompi, mutta sinne saa tulla sisustusarkkitehtejä ja muita mukaan korjausrakentamisen puolelle niin pidempään johonkin vaativuusluokissa. Mutta ne on taulukoita ihan selkeästi ja niissä on määritelty koulutus ja kokemus. Ja tietysti se on sitten niiden rakennusvalvontojen sitten vaikea sanoa, että tulee uusia kavereita, joita ei tunneta. Että jos se on niinkin, että mitä, onko se sitten tarpeeksi pätevä sitten näihin hankkeisiin. Mutta yleensä kuitenkin näissä, niin kuin, mitä isompi hanke, niin kyllä se periaatteessa niin kuin, siellä on jo sitten osattu laatia nämä asiakirjat sillä perusteella, että sinne ei välttämättä, vaikka sinne tarjous olisikin ollut se edullinen, niin on kuitenkin varsin kokenutta porukkaa, joka sinne päätyy tekemään. Niin kuin sanoin, että kokoontumistiloja käsitellään, oli se, että minkälainen, mihin käyttöön se tulee. Nyt on nämä toiminnalliset museot suosiossa. Siellä saattaa olla isoja ryhmiä. Vetääkö ne tilat sinne? Onko ne suunniteltu sitten sinne? Sille määrälle, mitä on. Riittääkö ne poistumistiet? Pitää niitä lisäportaita sinne. Mutta että kuitenkin. Ja sitten se, että kokoontumistilaan pitäisi päästä ne kaikki. Että se on aika rankka luokka. Se on varmaan hoitolaitoksesta seuraava. Että siellä on paljon huolehdittavaa. Sitten tuossa tuo meidän museokioski, niin ei kyllä kukaan ole kysynyt minulta yhtään mitään. Seuraava. Voitaisiin vaan kysyä tässä vähän aikaa. Tämä on hieno talo keskellä kaupunkia. Kiva paikka tämä museokiasto. Se on lähellä kuntalaisia helposti saavutettavia. Siellä on hyviä tilaisuuksia ollut. Tämä on perusliikehuoneisto, peruskauppa. Eli teoriassa täällä on nyt 3 kertaa liikaa väkeä tuossa tilassa voisi olla. Mutta ne pitää huolen varmaan, että siellä ei ole muuta kuin se 2,4 henkeä. Minä olen tiedossa se lukumäärä. Mä olen kuullut, että avoinna sukatintilakunta tietää lukumäärä, paljonko sen voi ottaa sisään. En tiedä, mistä on vetänyt sen hatusta. No joo. Jos se käyttää sitä samaa määrää, mikä sinne kauppaan on periaatteessa mitoitus ollut, niin silloinhan siinä ei ole mitään ongelmaa. Et sinänsä. Mutta sitten me ollaan niin tuolla Kalevan navetassa, niin meillä on tämä oma Malskin navetta. Eli panimo, joka on tulollansa, jossa on niin täysin niin samat haasteet sen niin museotilan kannalta, kaupunkikuvan kannalta, suojelun kannalta. Mutta sitten tähän liittyy uutena elementtinä sellainen selkeä lisärakennus ja sitten tämän vanhan muutokset. Tämä on niin haasteellinen ja tämä on nyt sitten käsittelyssä. Täällä on annettu rakennuslupa ilman julkisivuja. Tässä on sellainen vaihe menossa. Et haastetta riittää, että sen kanssa painitaan nyt sitten jatkossa, että koitetaan saada tähän hyvä hanke. Sitten tällainen vähän pykälä MRL:stä, joka on aika lailla jäänyt niin kuolleeksi. Että niin rakennusvalvonteen pitäisi ruveta kehottelemaan toimijoita, että pidättä talo kunnossa. Että se tahtoo olla sillä tavalla, että ne annetaan rapistua ja sinne katoaa, niin kuin meillä oli se
harmaat ladot oli siinä alussa, tai ne latojakaan ollut, ne oli hienoja rakennuksia. Niin, mutta rakennusvalvontojen pitäisi toimia periaatteessa. Historiallisella museolla ei tarvitse toimia, ne ovat esimerkillisiä. He ovat laittaneet museon kiinni ja rupeaa remppaamaan sitä, se pysyy kunnossa. Ja sitten aamulla oli hyvää esitystä tuosta rakennushistoriaselvityksestä, niin tämäkin on nyt lähtenyt oikeaan rataan. Ja meidän kaupungimuseo noissa kaikissa arvokohteissa muutenkin on hyvin herkästi maininnut tämän rakennushistoriaselvitysvaateen. Ennen kuin lähdetään keskustelemaan suunnittelusta tai sitten varsinkin, jos vielä jotain arvorakennuksia meinattaisiin purkaa. Siitä. Mutta tosiaan tekijöitä on vähän ja hankala ja aikataulut. Se tulee pikkusen yllätyksenä, niin aikataulut saattaa olla se este, että miten niitä tehdään. Ja se, mikä rakennusvalvonta on ainakin käytetty hyväksi, rakennuttaa ne hyvin ja nakasti pyytää lausuntoa luvan saamisen edellytyksistä, että pääsevät hakemaan rahoitusta sitten aina taholtansa. Ja niin kuin nytkin, niin tähän on laitettu lausunto peliin, että kyllä siitä vielä lupa saadaan tehtyä luottavaisemmin. Mutta se, ettei suunnittelijat olisi ihan yksin ja eikä kaikki kunnat olisi yksin ja omissa tuvissaan päättäisi omia päätöksiä, niin on tällainen Top 10 rakennusvalvonnat, joka on laajentunut nyt varmaan Top 20 rakennusvalvonta. Eli on yhteistyössä tehty rakennusteollisuuden ja Raklias, Kolli ja Ralan kanssa ja säännöksiä tai oppaita ja ohjeita. Mutta tämä näkyy sillä tavalla, että mistä ei nyt ympäristöministeriö ollut tehnyt näitä oppaita tai ohjeistusta ei muuten löydy, tai niihin tulkintoja vielä, niin niitä on tuolla PKS-Rava-sivustolla on tulkintoja. Ne on yksityiskohtaisempia tulkintoja sitten rakentamisen ongelmista, mitä kohdistuu osissa. Varmaan tuolla Kalevan navetassakin on joutunut jostain hakemaan ratkaisuja, niin en tiedä, onko jo tuolta löytynyt silloin ratkaisut. Mutta tosiaan nyt sitten se, että ne asetukset, niistä on ne perustelumuistiot, mitä aikaisemmin ei ole ollut, ja sitten niistä oppaat, ja sitten noi PKS-ohjekortit, niin silloin on aika lailla kattavasti se ohjeistus, mikä niihin on tällä hetkellä löydettävissä. Ja LVI-puoli on toi LVI-yhdistys on sen ohjeistuksen takana, että siihen ei. Ja sitten rakennustarkastusyhdistys on kanssa olemassa tällä hetkellä. Valvonnan virkamiesten liikuntaa. Ja sitten rakennusvalvontaankin tarvittaisiin Lahteen ainakin 3 henkeä töihin. Jos kiinnostusta on, niin ottakaa yhteyttä välittömästi.